Niin vaan sinne kuvaruuteen toiselle puolelle, johon löytyi valosa paikka. Joudun ihan ottaa nyt avuksi tämän ulkoa tulevan valon, koska niin kuin näette, niin täällä asunnon sisällä alkaa olemaan jo todella pimeä ja minulla on pieni urakka vielä tässä olohuoneessa, että saisin tuon olohuoneen valon katto. Ja hoidettua se semmoiseksi, että se ei pamauttele sähkökaappeja. Ja jos olet ensimmäistä kertaa nyt tämän minun live-lähetykseni äärellä, niin minun nimeni on Reija Lammi ja olen Sydämen saaka -konseptin luoja, tarkkailija ja tutkija, koska kyseessä on hieman kuin tällainen elävä symboli, joka opettaa minulle uusia asioita koko ajan myös omassa elämässäni, kun sen äärelle vaan hiljennen. Ja tänään halusin tulla jakamaan teille muutamia kokemuksia, muutamia ajatuksia sellaisista käsitteistä kuin mudra ja bandha. Ja jo tässä alussa voin sanoa suoraan, että en ole tämän puolen asiantuntija. Nämä käsitteet tulevat tuolta sankritin kielestä ja tavallaan edustavat tämmöisiä joko energiavirtauksia tai energialukkoja. Ja näin ollen tämä liittyykin tuohon omaan sydämeen saakka konseptiin, ihan siihen ylimpään symboliin, joka kertoo tässä tietynlaisesta energiayhteydestä, joka meillä on sitten itsemme ja maailman välillä. Ja missä tämä kaikki lähti liikkeelle? Jos tässä ennen kuin lähden ihan kertomaan näitä tarinoita, niin missä tahansa vaiheessa teille tulee joku ajatus mieleen ja haluatte kirjoittaa sen minulle alas, niin kirjoittakaa tuohon chattiboksiin ja vastailen sitten jossain vaiheessa, kun pysäytän tämän oman puheeni, niin pääsen sitten katsomaan, että millaisia asioita te olette tuoneet esiin. Hei vaan Jaakko, kiitos, että olet mukana. Ja, lyhyesti hieman, ja jos olette tosiaan joogamaailman eksperttejä, kaikella hyvällä, niin laittakaa vaan korjauksia sitten tähän videon alapuolelle, jos sanon jotain väärin, mutta tämä on hyvin, hyvin pintapuolinen sukellus nyt omiin kokemuksiin ja sellaisiin uusiin alueisiin, joita tuodaan nyt yhä uudestaan ja yhä uudestaan omaan elämääni esiin. Ja itse en ole minulla ei ole siis joogataustaa, enkä hirveän aktiivisesti ole edes ollut mukana joogassa. Ja sen vuoksi minulla ei ole semmoista joogakulttuuria, johon olisin päässyt sukeltamaan. Ja sen myötä minulla olisi tietynlaisia ymmärryksiä niistä erilaisista käsitteistä, joita tuolla joogaamisen maailmassa käytetään. Mutta minulla on tuotu asioita eri lailla esiin ja olen huomannut, että tiettyjä asioita, joita minulle on tuotu, niin ne liittyvät jollain tavoin tällaiseen muinaiseen joogaperinteeseen. Ja sitä kautta olen sitten oppinut tällaisia käsitteitä kuin mudra tai bandha. Ja jos olen ymmärtänyt oikein, niin mudrat on erilaisia, voi olla siis käsimudria tai voi olla myös niin kuin asanoista voidaan sanoa, että ne on tietynlaisia mudria, jotka tehdään niin kuin kehollisesti. Eli mennään tiettyihin asentoihin ja avataan tiettyjä energialinjauksia ja
hyvin tuttuja monille on käsimudrat, erilaiset sormilla tehdyt mudrat. Ja jossain vaiheessa omaa tietoista polkuani niin nämä erilaiset mudrat alkoivat tulemaan automaattisesti esimerkiksi meditaatioihin mukaan. Hyvin monesti saatoin istua meditaatiossa ja huomasin, miten yhtäkkiä etusormeni ja peukaloni menivät yhteen tai toisesta kädestä meni jotkun sormet ja toisesta kädestä jotkut toiset sormet yhteen. Ja en sen enempää kiinnittänyt tähän huomiota sen verran, että tiedostin, että kyseessä on tämmöiset energiamudrat, käsimudrat, joilla ohjataan energioita tiettyihin paikkoihin ja jotka tavallaan yhdistäen tietyt sormet, me yhdistämme tietynlaisia energiaosia omasta elämästämme, omasta olemuksestamme ja omasta elämästämme myös. Ja Pandhat on sitten oppinut tämän vuoden puolella tuon hengityskoulutuksen myötä ja niissä taas puhutaan energian lukoista ja Pandhat liittyy alun perin tämmöiseen kundaliini-ajatteluun, ehkä enemmänkin tuonne tantran puolelle, jossa se tietynlainen energia, joka nähdään hindulaisen uskomuksen mukaan, että se energia tulee ylhäältä ja virtaa ylhäältä päin alaspäin ja laskee läpi meidän kehon. Ja näillä erilaisilla erilaisilla energialukoilla me pystytään muuttamaan tuon energian virtausta niin, että se lähteekin virtaamaan takaisin ylöspäin. Ja jos palataan näihin mudriin, näihin erilaisiin käsimudriin, niin tässä viimeisten vuosien aikana, kun olen tehnyt noiden sydämen saaka ryhmäläisten kanssa, eli verkkokoululaisten kanssa, olen tehnyt näitä kuukausittaisia energiahoitohetkiä, niin erityisesti noissa hetkissä kämmenet ovat hakeutuneet usein tällaiseen asentoon tuonne alavatsani päälle. Ja aikaisemmin en ajatellut siitä sen enempää. Ajattelin vaan, että se tuntui todella rentouttavalta pitää käsiä siellä alavatsalla. Mutta kun tämä rupesi esiintymään yhä uudestaan, niin aloin kiinnittämään siihen huomiota ja mielenkiintoni alkoi heräämään, että minkä vuoksi ne käteni menevät tällaiseen tiettyyn asentoon, koska huomasin, että selkeästikin käsistäni tulee tällainen tietynlainen triangeli. Ja pääsin sitten ymmärtämään jossain vaiheessa pintapuolisesti, että tämä triangeli mudra, se edustaa tietynlaista kolminaisuuden yhdistymistä, erilaista energiasymbolia, joka yhdistää kolme erilaista olemuksemme osaa toisiinsa yhteen. Voidaan puhua joko menneestä, tästä hetkestä ja tulevaisuudesta ja niiden yhdistymisestä, tai voidaan puhua ihan perinteisesti kristinuskon kautta isästä, pojasta ja pyhästä hengestä. Itse voisin nähdä sen meidän oman olemuksemme yhdistymisenä, eli sen keho, mieli ja sydän yhteys. Ja mitä ikinä teille tuleekaan mieleen tällaisesta kolmion muodosta, niin periaatteessa se yhdistää tietyt tällaiset tärkeät osat meidän olemusta
syntymän, elämän ja kuoleman. Ja tänään sitten päädyin jälleen kerran tämän aiheen eteen ja kun kuulin sitten tällaisen viitteen, että tämä liittyy jollain tavalla tämmöiseen kundaliini-energian aktivoitumiseen tai ylipäätänsä, siis kuulin sen tämmöisessä yhteydessä, niin aloin miettimään, että onko tämä tietynlainen kulma, tämä kolmio, onko tämä jossain vaiheessa aikaisemminkin tullut esiin omissa liikkeissäni ja yhtäkkiä mieleeni nousi tämmöinen valokuva 2015 vuodelta. Olin ottamassa ensimmäisiä tämmöisiä ammattikuvia silloisille yrityssivuille. Ja olimme tuolloin Kaliforniassa yhdellä pienellä rannalla ilta-aikaan, aurinko oli jo laskemassa. Ja minulla oli tämä nimenomainen kristalli mukanani, koska halusin silloin jollain tavoin tuoda kristallit mukaan tuohon kuvaukseeni. Ja tuolloin tuossa kuvassa olin asettanut tämän kristallin tähän sydänkeskukseeni ja tehnyt käsilläni tällaisen tietynlaisen mudran. Ja yhtäkkiä tänään, kun ajattelin tätä asiaa, niin se herätti minut uivaltamaan, miten olen jo tuolloin 2015 vuonna tiedostamattani tehnyt tietynlaisen avauksen sydämelleni. Ja tuohon vuoteen ja tuohon matkaan, 2015 vuoden matkaan, jolloin olimme ryhmän kanssa Mount Shastalla toista kertaa, tai itse asiassa minun mukana ollessani vetämässä tuota ryhmää, niin se oli minulle ensimmäinen kerta, mutta tämä oli minulle toinen matka sinne. Niin se oli hyvin, hyvin erityinen matka minulle, joka avasi omaa olemustani todella vahvasti. Ja erityisesti koin silloin Shastalla tämmöisen muutaman alemman sakran räjähdysmäisen avautumisen. Ja olinkin ihan sekaisin tuon matkan jälkeen, koska en oikein tiennyt, että mitä oikein oli tapahtunut. Ja minun oli vaikea niin kuin käsittää sitä, että miten kaikilla noilla tapahtumilla oli niin suuri vaikutus minuun. Mutta halusin tulla jakamaan teille tämän tietynlaisen ajatuksen tällaisesta triangelin muotoisesta käsimudrasta. Jos sattuu, että jossain vaiheessa omat kätesi alkavat tekemään jossain kohtaa kehoasi tällaisia erilaisia mudria, nimenomaan tätä tällaista triangelin muotoista mudraa. Oli se sitten täällä ylempänä, missä kohtaa ikinä se teille tuleekaan, niin voin vakuuttaa teille, että tämä mudra, kun se jossain vaiheessa tulee, ja painotan vielä sanaa automaattisesti, että voitte toki halutessanne ottaa sen jo nyt mukaan omaan elämäänne ja omiin energiahoitohetkiinne, mutta painottaisin sitä, että antaisitte asioiden tapahtua luonnostaan, ja tämäkin tapahtui minulle täysin tiedostamattani. Silloin 2015 vuonna tuo kuvaushetki, jossa olin tehnyt sydämeni kohdalle tämän tietynlaisen mudran,
niin se kertoi siitä tietynlaisesta sydämen avautumisesta, jota minulle tuolloin tapahtui. Ja mikä tässä oli vielä semmoinen lisäelementti tuohon 2015 vuoden kuvaan ja kuvaushetkeen, oli se, että me olimme tuolla tosiaan Kalifornian yhdellä tämmöisellä pienemmällä rannalla iltasaikaan, jolloin aurinko oli laskemassa alas. Ja kun käännyimme ottamaan tuota kuvaa tuonne merelle päin, tuonne auringon laskuun päin, niin minusta tuntui, että kaikki nuo auringon säteet pääsivät tulemaan täysin luokseni tuon ihanan tämän triangelimuotoisen mudran sisällä olevan kristallin kautta. Hanne kysyi, että onko väliä, onko kolmiomudran kärki ylös vai alaspäin. Itselläni silloin 2015 vuonna tämä kärki oli ylöspäin. Ja nyt viime aikoina tämä kärki on ollut alaspäin. Ja uskon, että aina siihen suuntaan, mihin tämä kärki lähtee osoittamaan, niin siihen suuntaan lähdetään niin kuin ohjaamaan tuota energiaa, tai sieltä suunnasta lähdetään tasapainottamaan tuota energiaa. Tämä on vain oma ajatukseni. En, niin kuin sanoin tuossa alussa, niin minulla ei ole täydellistä ymmärrystä vielä näistä mudroista ja mikä niiden varsinainen merkitys on ja miten niitä pitäisi analysoida. Mutta jos itse ajattelisin tällaista kolmiota, niin itse näkisin, että se energia tulee tänne kolmioon ja se jakautuu tasaisesti sitten tänne kolmion alempiin reunoihin. Ja silloin kun se on toisinpäin, niin silloin saattaa olla, että me teemme yhteyttä siihen maa-energiaan ja tavallaan haemme sitä tasapainoa sieltä äitimaan energioissa tähän meidän omaan olemukseemme. Ja silloin kun tämä kärki on tuonne ylöspäin kohdistettuna, niin silloin varmaan ehkä haemme sitä omaa laajempaa tietoisuuttamme lähemmäksi tätä meidän ihmisolemusta. Ja sillä tavoin haemme lisää viisautta ja tasapainoa siihen omaan kehoomme ja omaan olemukseemme. Tämä on tämmöinen ajatus. En tiedä, pitääkö se paikkaansa, mutta jos itse järkeilisin tätä asiaa, niin se voisi olla näin. Mutta jos ajatellaan, miten monia erilaisia elementtejä siihen kuuluu, kolme tärkeää osaa, tänne maan päälle syntyminen, täällä maan päällä ihmiskehossa eläminen ja kuolema, joka siirtää meidät eteenpäin, tai sitten se menneisyys, tämä hetki, tulevaisuus, tai sitten se meidän tietynlainen oman persoonamme erilaiset osat, isä, poika ja pyhä henki, jotka näen itsessäni sisäisenä lapsena tänä meidän ihmisekoolemuksena ja sitten siinä meidän korkeampana viisautena ja laajempana tietoisuutena. Niin silloin kun tämä mudra tulee jollain tavoin meidän elämään mukaan, joko automaattisesti tai jos sitä haluaa tietoisesti lähteä tekemään itsensä kanssa, niin silloin me pääsemme yhdistämään tietynlaisia osia elämässämme, emmekä ole enää niin irrallinen, vaan alamme yhdistymään semmoisiin isompiin kokonaisuuksiin omassa elämässämme. Ja näin me saamme tuon noiden isompien kokonaisuuksien sen kaiken sen valtavan tietoisuuden käyttöön tässä hetkessä, jossa me sitä kaikista eniten tällä hetkellä tarvitsemme. Hanne, ainakin looginen tasapaino ja kolminaisuus kaikessa, juuri näin, kyllä. Ja uskon nimenomaan siihen, että se ymmärrys siitä kolminaisuudessa nimenomaan tuo sitä tasapainoa. Ja triangeli on yhtä
pitkä kaikilta reunoiltaan, niin sekin viittaa siihen, että kaikki elementit ovat niin sanotusti tasapainossa toistensa kanssa. Leila sanoo, että yhteys äitimaahan ja kohtoyhteys ja naisellisuuden puhdistus auttaa vahvan maan luomisessa ja maadoittumisessa. Kyllä, ja uskonkin, että omalla kohdallani esimerkiksi nyt kun on tuotu tätä alaspäin viittaavaa mudraa, niin niin kuin olen monessa videoissa sanonut, niin minä olen hirveän tämmöinen eteerinen ihminen, eli minä asun paljon tuolla oman laajemman tietoisuuteni osissa ja minulla on joskus hankala olla tässä fyysisessä kehossa, koska minusta tuntuu jotenkin niin kuin välillä niin kuin olisin syntynyt väärälle planeetalle ja ihan väärään aikaan. Eikö varmaan moni muukin osaa välillä näin ajatella omasta elämästään, niin uskon, että tämä alaspäin viittaava mudra, joka on nyt tullut elämään, niin se nimenomaan auttaa minua jalkautumaan vahvemmin tänne maanpinnalle. Ja uskon, että se osittain on jo onnistunutkin, koska näistä sydämen saakaa koulutuksista ja asioista, joita on jakanut eteenpäin, niin todella moni on laittanut usein palautteena takaisinpäin sitä, että miten maalaisjärjellä yleensä selvennän asioita ja miten maanläheisesti ja miten ymmärrettävästi tuon semmoisia hyvin isojakin kokonaisuuksia esiin omasta olemuksestamme. Joten tällä tavoin uskon, että tämä tietynlainen alaspäin viittaava mudra on nimenomaan se, joka tuo sitä tietynlaista äitimaan energiaa ylöspäin. Ja niin kuin Leila tuossa sanoo, niin varsinkin naisella se varmasti liittyy jollain tavoin meidän seksuaalisuuteen ja kohtoyhteyteen ja ylipäätänsä siihen, miten mä sanoisin, siihen asemaan ja niihin muistoihin, ensinnäkin siihen asemaan, mitä elämme naisena tällä hetkellä, plus niihin menneisiin muistoihin, joita me naisena kannetaan omassa kehossamme erilaisilta aikajanoilta. Ja naisten asema lähihistorian aikana on ollut aika haastavaa aikaa, ja uskon, että se ei ole ollut mitenkään helppoa myöskään miehille, mutta naiset ovat joutuneet kantamaan erityisen taakan tässä vuosisatojen aikana ja ottamaan kohtaan erilaisia kohteluja naiseuteen liittyen. Ja uskon, että juuri tässä ajassa me tietoiset naiset, jotka olemme nyt täällä maan päällä, niin me olemme tavallaan eheyttämässä ja puhdistamassa tätä naiseuden roolia. Ei niinkään, että meidän pitäisi ottaa ylivalta täällä maailmassa, vaan todellakin ymmärtää, mitä se pyhä feminiinisyys tarkoittaa, mitkä sen kaikki vahvuudet ovat ja miten voisimme viedä niitä todellisia pyhiä elementtejä omasta feminiinisyydestämme eteenpäin ilman, että meidän tarvisi alkaa millään tavoin valloittamaan maailmaa näillä elementeillä. Tässäkin mielessä uskon siihen, että maailma kaipaa tasapainoa feminiinisyyden ja maskuliinisuuden välille, uskon, että myös tässä asiassa kummankin osapuolen täytyy löytää se oma pyhyys sieltä oman elimistönsä ja oman ajatusmaailmansa ja oman tunnemaailmansa sisältä. Ja ainoastaan tällä tavoin me voidaan jossain vaiheessa päästä luomaan hieman tasapainoisempaa maailmaa. Mutta tällaisia ajatuksia halusin tuoda esiin ja omia kokemuksia ja
huomenissa sitten, kun saan ladattua tämän takaisin tuonne YouTubeen, niin tulen laittamaan tähän videon päälle kuvan tuosta kristallikuvasta, joka on otettu silloin 2015 vuonna, niin pääsette näkemään, jotta millainen asetelma tuo on silloin ollut. Ja tämä tuli itselleni ihan täytenä yllätyksenä, kun yhtäkkiä oivalsin, että minähän olen tehnyt tällaisen tietynlaisen mudran jo silloin 5 vuotta sitten sydämeni päälle. Ja tuo oli tosiaan huikea kesä, tuo 2015 kesä, ja en tule varmaankaan sitä koskaan unohtamaan. Niin erikoinen se oli. Leila sanoi, että nyt hyvä aika purkaa vanhoja huoneja, kokemuksia, arvosteluja sekä huoraksi haukkumisen haavoja. Kyllä, joo. Me ollaan naisina koettu todella paljon erilaisia asioita, väheksyntää ja toisarvoisuutta. Uskon, että tämä pääsee tulemaan esiin vieläkin vahvemmin sitten tulevien sukupolvien aikana. Nyt kun meillä on tällaisia tietynlaisia feminiinisyyden puolesta puhujia, jotka puhuvat siitä feminiinisyydestä rakkaudesta käsin, ei sieltä vallanhalusta käsin, niin uskon, että tämä asia varmasti tulee vielä sitten tasapainottumaan vuosien varrella. Kiitos Mari ihanista namaste-merkeistä. En pidä teitä sen pidempään enää tässä videon äärellä. Katsotaan, täältä vielä tuli. Kuinka sopivasti tuotkaan nyt esille tätä kolmio mudraa, Päivi sanoo. Juuri eilen levätessä huomasin pitäväni käsiäni kohtuni päällä juurikin tuossa kolmioasennossa, tietämättäni sen enempää sen symboliikkaan. Loistavaa, ihanaa Päiviä, että toit tämän esiin. Ihana kuulla, että näillä videoilla on aina tämmöisiä ajankohtaisia vahvistuksia myös muille ihmisille. Ja ihana kuulla, että tätä mudraa alkaa esiintymään nimenomaan automaattisesti ilman, että lähtisi tietoisesti tekemään sen kanssa, vaan pyytäisinkin, että annat itsellesi ajan vaan avautua ja seurata, että koska tämä mudra tulee omaan elämääsi mukaan tavalla tai toisella, joko ylöspäin tai alaspäin, tai vaikka sivulle päin, miten ikinä se tuleekaan, ja mihinkä kohtaan kehoa, tuleeko se kolmannen silmän kohdalle, kurkun kohdalle, mihin sakraan tuo mudra sitten jossain vaiheessa tulee. Kiitos Leila ihanista kommenteista. Hyvä puhdistaa myös sydäntä ja vahvistaa myös rajoja, kyllä, nimenomaan. Ja uskonkin itse asiassa, että se 2015 vuonna tämä kuva, mikä otettiin tämän kristallin kanssa, missä käteni muodostuivat tällaiseen tietynlaiseen mudraan sydämen päälle, niin uskon, että omassa elämässäni se oli se käännekohta. Kato nyt, kun et osaa sanoa. Käännekohta. Käännekohta, joka tavallaan antoi minulle juurikin ymmärryksen niistä omista rajoistani ja siitä, että miten paljon olin antanut itseäni silloisessa parisuhteessa, päättämättä ehkä saamatta itse niin paljon takaisinpäin. Tämä oli todella hyvä huomio siitä, koska tämä raja-asia tuli itse asiassa tänään esiin myös muutakin kautta, ja puhuimme siitä, että miten rajojen asettaminen on myös rakkautta. Eli tavallaan ei niin, että me aina yrittäisimme tehdä toisille mieliksi ja toisille hyvän olon, vaan nimenomaan myös sillä tavoin, että asettamalla selkeät rajat muille siitä, että miten sinua voidaan kohdella, niin myös se on rakkauden teko niin itselle kuin myös muita kohtaan. Mari sanoi, että totta, olen lähiaikoina pitänyt käsiä huulista alaspäin tuossa asennossa. Mielenkiintoista.
Todella ihana, kiitos Mari. Tästähän tuli nyt loistava. Sitä ei aina hoksaakaan, että miten linjassa sitä on tietynlaisen ohjauksen kanssa. Selkeästikin tällä oli nyt jokin merkitys tuoda tätä asiaa eteenpäin ja esille. Ja näin tämä oma ihmetyksen ja oma elämän uteliaisuuteni pääsee nyt jakautumaan kaikkien teidän muidenkin käyttöön. Todella ihanaa. Kiitos, kiitos tuhannesti kaikista näistä kommenteista. Ja tosiaan tämä video tulee huomenissa uudelleen nähtäväksi ja jää sitten tänne YouTubeen muidenkin nähtäväksi, jotka ei nyt tällä kertaa pääse tähän live-lähetykseen mukaan. Ja sen jälkeen voitte halutessa vielä käydä laittamassa sinnekin kommentteja, jos haluatte. Ja nuo kommentit, mitä noihin videoihin aina laitetaan, vaikka ne olisi vain peukaloita tai jotain, niin ne aina auttavat niiden videoiden leviämisessä yhä laajemmalle. Ja esimerkiksi niin kuin nyt tässä, jo ollaan nähty, miten moni on jo kokenut näitä tietynlaisia mudria ilman, että he ovat tietoisesti tienneet, että mitä ne tarkoittavat, niin se, että ne videot pääsevät jakautumaan sellaisten ihmisten luokse, joille tämä tieto on täysin uutta vielä ja jotka ehkä pääsevät tekemään sitten myös oivalluksia näiden videoiden myötä, niin tällaiset kommentoinnit tuolla videon alapuolella aina auttaa niiden videoiden eteenpäin pääsemisessä. Ja kiitos jo tuhannesti etukäteen kaikille teille, jotka olette tässä auttaneet vuosien myötä, koska se on todella pieni asia jättää jokin kommentti, mutta minulle itselleni ja minulle videon tekijänä se on todella, todella iso asia, koska minä en voi itse niitä laittaa eteenpäin. Ainoastaan teidän avulla pääsen jakamaan tätä kaikkea, mitä ikinä tuleekaan ajatuksistani esiin, niin pääsen jakamaan tätä eteenpäin. Ihanaa. Okei, no niin. Nyt päästän teidät sitten illanviettoon ja päivän jatkoon ja palataan taas seuraavilla videoilla seuraavien aiheiden pariin. Kaikenmoisia ajatuksia olisi tuolla odottelemassa, mutta täytyy hieman vielä mutustella. Tällä kertaa tämä asia halusi tulla esiin ja oli ihana päästä todistamaan, että tämä aihe oli ajankohtainen myös monille muille. Eli tämän päivän aiheena oli tämmöinen triangelin muotoinen mudra, oli se sitten ylöspäin osoittava tai alaspäin osoittava. Ja hieman ajatuksia siitä ja vielä kerran muistuttaisin, että antakaa näiden asioiden tapahtua luonnollisesti omaan tahtiinsa ja päästäkää irti siitä halusta kontrolloida tulevia tapahtumia sillä, että alkaisitte nyt itsetietoisesti tekemään näitä asioita. Antakaa asioiden tapahtua luontaisesti ja näin pääsette myös sitten iloisesti yllättymään, kun viimein oivallatte, että olette tehneet jotain todella merkityksellistä jo oman itsenne kanssa. Ei muuta kuin aivan ihanaa päivänjatkoa kaikille ja nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!